Eikä päivy. Myös vedetä. Sulle tuli pipi ja lääkärin täytyy hoidella sun kuntoon. Ei, mitä jos joku tulee? Eikä tuu. Ihan vähän, jos viittisitte väistää. Jatkakaa vaan mun puolesta. Mennäänkö mun luo? Saatais olla ihan rauhassa. Mä en oo ikinä saanut häissä morsiuskimppua. Nyt mä en yrittänyt, että tippu suoraan mun selviin. Sä oot ihan mielettömän ihana kimppuines kaikkines. Sä tuoksut ja tunnut hyvältä. Niin säkin. Mä haluan sut nyt heti. Rauhoitu vähän. Mitä sä